Kiinteä palkka voi tuntua turvalliselta, kunnes sä tajuat, että se ihan oikeasti rajoittaa sun tienaamismahdollisuuksia. Mä oon esimerkki. Sä oot Raksalla hommissa Jarmon kanssa, teille annetaan työ, kaivakaa oja 10 metriä, no lähette kaivaa. Lopputulema on se, että sä oot kaivannut siitä 8 metriä, Jarmo on kaivannut siitä 2 metriä, mutta te saatte silti ihan saman tuntipalkan siitä. Onko se reilu? Niin ei mun mielestä. Tulospalkassa sun kova työ ei mene hukkaa, vaan se näkyy suoraan siinä sun tilipussissa, mikä tulee kuukauden päätteeksi. Mä oon itse henkilökohtaisesti sitä mieltä, että työelämässä semmoisten ihmisten, jotka on määrätietoisia, niillä on asenne kunnossa, niin kannattaisi päästä semmoiseen työhön, missä sä ihan oikeasti päästät vaikuttaa siihen sun palkkapussiin. Kun sä tiedät, että sun seuraava kauppa, onnistuminen tai mikä muu tahansa työtehtävä kasvattaa sun tilipussia, niin silloin sulla on ihan erilainen motivaatio tehdä sitä sun työtä paremmin. Jos sä haluat päästä tekemään tämmöisiä hommia, jos sä pääst itse vaikuttaa, kuinka paljon sä tienaat, niin käy katsomaan meidän BL-linkki. Siellä on tällä hetkellä paljon erilaisia myyntitöitä auki eri firmoissa. Käy jättää sieltä hakemus, niin me ollaan sun yhteydessä.